No niin, ja nyt te saatiin sitten tää turnauskin aloitettu, anteeksi, striimi aloitettu, että tässä oli pienen teknisiä ongelmia tosiaan, mutta nyt toivottavasti kaikki pelittää ja päästään katsomaan näitä matseja. Ja tosiaan Margot on täällä munkaan ja tosiaan mä unohdin esittäytyä. Ja mä oon Margot, tervetuloa munkin puolesta tänne Ultimobile Seriesin Finginon turnaussarjan kolmanteen karsintaan. Jonka on siis sponsoroinut Razer ja Lead Gaming ja Aurora Group on ollut maahantuojana ja meidät virvoittaa tänään jälleen kerran Coca-Cola. Ja täällä on hyvät tilanteet. Kribbles ykkösenä, Mega Mantero kakkosena, TVGN kolmantena. Että kova on top kolmonen tällä hetkellä. Kyllä, turnaus on kohta puolivälissä jo, mutta päästään nyt kuitenkin spektaamaan vielä. Ja tosiaan voittajalle lähtee taas lippufinaaliin. Vai oliko se kolmannelle parhaalle? Viisi parasta pääsee tosiaan finaaliin. Ja tänään lähtee Baby Dragonia ja sitten näitä oheistuotteita. Joo, ne ei näy nyt siihen, mutta näytetään kun webcami tulee käyttöön. No. Eli siellä on golem-dekki. Kaksi beatdownia vastakkain. Kyllä. Potato, V-tyni. Hyvä logio. Vastaan Kribbles. Anteeksi, Barbarian Barrel. Siellä on torni melkein alhaalla. Kribu saa Houndilla otettua. Ja aika nätisti golem suli tohon. Suli, joo. Ja siellä on ihan hyvä vastapuski nyt. Sieltä tulee uusi golem. Kyllä toikin sulataan Witchatin takaa pois. Löytyykö nyt Thumbstone, että sitä saatais vähän johdatettua tonne? Oh, pelaa aggressiivisesti, lähtee suoraan kolme kruunia, siellä on Amberjacki menossa. Aika hyvä ratkaisu minusta, siellä on niin paljon porukkaa. Ja nyt Rage on maassa. Potatolla on niin huonot eliksiirimäärät, niin kyllä se näyttää Three Crownilta. Kyllä, ja tosiaan tässä Kribbles on 9 levun ja Potato on 8, että sekin varmasti vaikuttaa asiaan, mutta ei mitään pois Kribblesiltä. Tää on erittäin hyvin pelattu. Ja usein on pahoja matseja just sellaiset, missä on Lavahoundi vastaan toinen beatdown. Niin Lavahoundilla on välillä tosi vaikea esim. Voittaa dekkejä, jos on Nightwitchi, mutta tässä selvästikin Kribbles osoitti, että ei se aina niin mene, että golemi voittaa Lavahoundin, vaan nykyään näköjään se on toisinpäin. Niin, voi saattaa olla. Oli vaan poikkeus, mutta joka tapauksessa Kribblesille siitä piste- ja johtoasemassa. Siellä on tasapisteissä Jone-klaanista ja siellä on Jone-klaani on vallannut nyt tämä top 5. Joo, vahva edustus Jone-klaanista. Siellä on top 4:ssa 3 Jone-klaanista ja sitten on Mega Mantero uudesta Helsingistä. Kaikki tosiaan ihan pisteiden päässä toisista, joten mitä vaan on vielä tapahtua? Joo, ja katsotaan, jos saataisiin täältä seuraava matsi sitten käyntiin, niin päästään sitten katsomaan keitä muita huippupelaajia täällä on. Wambo vastaan Mega Mantero. Siellä on Suddendet alkamassa, tai itse asiassa ei ole koska. Joo, tää matsi alkoi loppuanteeksi ennen kuin se alkoikaan meillä. Ja sieltä pienet dabit vielä perään. Wambo ottaa tästä vakuuttava voito South Finlandista. Kyllä, en ehtinyt nähdä noita dekkejä nyt, mutta joka tapauksessa Wambo siitä jatkaa nousuaan ja pääsee siellä numero 3. Joo, kolmas paikalle ja tosiaan top 5 tästä lähtee finaalia, jos siellä on tosiaan kahden pelaajan välillä samat pisteet ja sitten ne on vaikka 5 ja 6, niin se sitten ratkaistaan tämän striimin jälkeen, eli siihenkin löytyy ratkaisu, joten ei mitään hätää. Kyllä. Ja siellä on meillä uusi matsi Royal Princess vastaan Wambo. Houndi vastaan ehkä jopa toinen Houndi. Joo, saattaa olla. Se on paha sana, kun Baby Dragon vastaan on pelattu, mutta niin kyllä. Tupla Houndi. Ja nyt nähdään, kummalla on parempi ilmapuolustus. Siellä on ja Inferno Dragon, se on paha. Se on erittäin paha. Saadaanko se sieltä Lightningilla tai Chapilla pois hetkeksi? Ei saada, ja Houndi sulaa. Se sulattaa. Nyt oli Vertti Dragoni. Oli ja kyllä, ja nyt tulee hyvä Fireball. Vertti Fireballikin. Ja näin, Wambon koko hyökkäys kaatui, mutta niin kaatui Royal Princessinkin. Joo, aika trade, sanoisinko. Ja aika samoissa eliksiireissä tällä hetkellä mennään, että ei ollut kummallekaan oikeastaan ei ollut kummallekaan huono ollenkaan tämä ensimmäinen pusko. Ja nyt lähdetään katsomaan, kumpi sitten tästä pelaa Houndia paremmin. Siellä on aika samannäköiset dekit, siellä on Tombstonein kummallakin. Ainoa vaan, että tuolla Princessilla on toi Inferno Dragoni, joka tulee kyllä mahdollisesti olemaan pelin avainkortti, jos sitä ei saada pois. Joo, se voi olla, mutta mä uskoisin, että Wambolla jonkinlainen ratkaisu siihen on ainakin. Luulisi, että Lavahound dekissä sellainen kyllä, on. Varmasti jos pelaa Houndia enemmän, niin varmaan tietää, miten se
Ja sieltä tulee Poisoni, ottaa siitä Quartzit ja sitten ottaa tuon lopun Tombstone. Ja nyt on aggressiivinen pusku Vumblelta. Ja nyt pitäisi saada se Dragoni, siellä se on, mutta se tarkoittaa noihin skeletoneihin eka. Joo, nyt siellä on yksi skeleton hakkaamassa sitä tornia. Toinen skeleton. Nyt siellä on aika pahan näköistä, kun siellä on skeletoneja ja sitten siellä ja väärää aikaa tulee säppi ihan pikkusen liian ajoissa. Mutta hyvin puolusti kuitenkin Royal Princess loppuun asti, eikä tullut hirveästi damagea torniin, jos noin kaksi saa vielä tuota alas jotenkin. Joo, ihan hyvä puolustus oli, mutta sieltä kuitenkin lähti iso lohko tuolta Royal Princessin tornista. Ja sieltä tulee uutta houndia. Tosi aggressiivisesti pelataan. Kyllä aggressiivisesti pelataan. Tombstone kaatuu siitä. Varmaan Poison tulee kohta kyllä. Poison ei vielä ole mitään napannut. Ja nyt pelaa Lava Houndin. Se oli ehkä vähän virhe. Selvästikin Royal Princess tässä yrittää vielä tehdä sitä yhtä puskua, mutta se on tosi vaikeaa, kun siellä on valmiiksi joo, noita... puskee päälle kyllä koko ajan. Ja sieltä torni kaatunut ja 25 sekuntia aikaa epäilen, että riittää Royal Princessillä tornin kaatamiseen. Joo, en kyllä usko, että enää 15 sekuntia siihen mitenkään riittää. Ja siltä näyttää selvästikin Lumberjack on nyt tuota kovassa suosiossa Lava Houndien kanssa. Mutta kova korttihan se on siinä. On kyllä, taas nähtiin beatdown vastaan beatdown tota matsi ja Vumble otti tästä tota pidemmän kepin ja vaikka ottaa voiton tästä. Vaikka oli se Inferno Dragon, eli hyvin se sen sai sieltä alas kuitenkin. Aina. Joo, ei siinä Vumble pelasi tota tosi aggressiivisesti niin. Ja se tota... Se ei ollut ehtinyt cyclaantua, kun siellä oli jo uusi. Joo, ehkä sellaista olisi voinut kokeilla lane switchiä, mutta se on sitten, että Vumble olisi todennäköisesti yrittänyt regroundata. Niin. Se on paha sanoa, mutta hyvin, erittäin Vumble hyvin pelasi. Joo, kyllä. Erittäin hyvin pelasi. Siellä on Tohtori Gon vastaan Juti XHD. Ja Houndia taas pelataan. Kyllä. Houndi vastaan tollanen Mega Knight joku juttu, dekki. Joo, näyttäisi olevan jonkinlainen... mielenkiintoinen zappi. Näyttäisi olevan jonkinlainen minor control selvästikin, että sieltä löytyy varmaan vielä jotain spelliä ja sitten... Luovuttiko Jutiks? Zappi oli Kingstowerissa. Voi olla. Joo, siltä näyttäisi nyt. Joo, kyllä se on Tohtori Gonilla tästä Three Crown. Eli Lava Houndi ei taas kerran voitan. Näköjään aika paljon kyllä pelattu sitä dekkiä tässä turnauksessa. Joo, joka matsi mitä ollaan nyt katsottu lukunottamatta sitä yhtä, mitä ei välttämättä nähty, niin on ollut Lava Houndin dekkiä. Luultavasti se oli sielläkin. Katsotaan sitten, että onko tämän turnauksen päätteeksi Lava Houndin ykkösenä vai mikä dekki sitä ykköspaikkaa sitten pitää. Mutta tosi tasainen kärki on jälleen kerran täällä. Top kolmosena kaikki Yonecladin edustusta. Ensimmäisenä Kribbles, sitten on TVGN, sitten Tohtori Gon, nelosena Vumble ja vitosena Mega Mantero. Joo, Yone-klaani selvästikin on tullut tänne voittamaan, eli top kolmonen, kaikki siellä on Kribblesia, ja sä just luettelit, mutta kaikki on Yone-klaanista. Kyllä. Ja yhden pisteen päässä on toisetkin Yone-klaanin kaverit. Siellä on varmaan klaanikisa, että kuka vie ensimmäisen paikan. Joo, tällä hetkellä kaikille kolmelle lähössä finaalilippu, mutta se on sanomattakin selvää, että tässä on vielä aikaa ja paljon voi tapahtua vielä puolisen tuntia aikaa, 31 minuuttia, jos ollaan tarkkoja. Ja katsotaan, saadaanko uusi matsi, ja täältähän se tulee, The Destroyer R eSportsista vastaa TVGN Yone-klaanista. Eli siellä on taas tuplahoundit, ei yllättänyt. Katsotaan, miten tämän matsin käy. Siellä on toi Electro Dragon, mä en oo itse sitä hirveästi nähnyt. Joo, sitä näkyy aika niin paljon silloin, kun se tuli, mutta nyt sen nerfin jälkeen se selvästikään on ollut niin kovassa käytössä. Ja sieltä löytyy TVGN:ltä löytyy se Inferno Dragon, mutta kuten nähtiin tuossa viime pelissä, se ei todellakaan tarkoita sitä, että se on automaattinen voitto. Ja toi Electro Dragonhan on varmaan aika hyvä tätä Inferno Dragonia vastaan just, kun se zappaa sen aina. Joo, se on varmaan just sen takia siinä dekissä. Ja nyt aggressiivista puskua tulee. Nyt on tosi paljon tavaraa. Kyllä. Ja pääseekö joku torniin? Ehkä Baby Dragon saa pari hittiä Ragen kerran. Kyllä. Ehkä 3 tai 4 jopa. Sai hyvät hitit, mutta TVGN pitää vielä johtoasemansa tässä vaiheessa. Pitää, mutta hyvin tasotti. Ja nyt pitää Destroyerin olla varovainen, ettei tule 3 crownia, mutta sitten TVGN pitää myös olla varovainen, ettei sitten overcommittaa. Ja sitten Destroyer hoitaa tämän, mutta nyt on erittäin paha näköistä. Tuolla on toi Electro Dragon tuohon Inferno Dragoniin, ehtiinkö mutta saada toisella tornia? Puolella näyttää pahasti siltä, että... Ei taida ehti. Ei ehdi. Ja The Destroyer, TVGN, on ottanut tästä voiton.
Destroyer taisi unohtaa ottaa torni sieltä, että se pois on meni vähän väärää paikkaa, mutta ei mitään, hyvin pelattu TVG NLtä. Kyllä. Ja mitä, hyviä pelejä tähän asti ainakin ollut ja Lavahound voittosta on ollut ainakin, jos ei muuta. Kyllä. Nähdään varmaan sitten jatkossakin vielä. Olisi kyllä kiva nähdä jotain muitakin dekkejä tänään. Joo, eiköhän sieltä kohta tuu. Ja nyt on Destroyer vastaa Kribbles. Katsotaan, okay, onko Kribbles... Tämä voi olla aika mielenkiintoinen matsi kummatkin. Onko Kribblesilläkin Kribblesilläkin on kai. Mä en nyt halua paljastaa mitään, niin mä sanon kai. Mutta taisin kyllä paljastaa jo. No joo, kyllä se näyttää haudilta. Taitaa olla Lavahound. Kyllä Destroyerkin varmasti, no, sen varmasti tietää. Joo. Ja nyt on tulossa paljon tavaraa. Saadaanko estettyä tätä puskua? Lumberjack kaatuu siitä. Ja ihan hyvin itse asiassa puolusti Kribbles, ei tuu hirveästi torniin damagea, jos ton, no joo, Lumberjack juoksee kyllä vähän alta pois tuolta. Mut Baby Dragon lähtee jahtaamaan sitä ja... Kyllä sieltä aika iso lohko vielä kuitenkin loppujen lopuksi lähti, mutta no lähti, joo, parhaansa mukaan Kribbles tässä kyllä puolusti. Joo, ei tota olisi hirveän paljon puhtaammin kyllä varmaan saanutkaan. Sieltä tuli distrakkäävä Barbarian Barrel, ihan hyvin hoitaa asiansa. Ja. Joo, ei hirveästi ole logia enää näkynyt. No ei oo, ei. Kun Barbarian Barrel on vienyt sen spotin nyt tässä metassa. Kieltämättä ihan ymmärrettävää, sama hinta on. Ja ilmainen truuppi. Barbarian on kuitenkin kova kortti. Se on erittäin kova, mutta tosiaan ehkä logidekeissä kuin hogidekeissä pitäisi... Niin kun se on sellainen vähän nopeampi ja se menee suoraan. Niin, just Tombstonein ottaminen pois on tosi tärkeetä. Joo. Yleensä hogidekeissä, varsinkin 2.0, onko se? Mä muistan nää dekkejä, niin... dekkeistä nykyään. Mä en ole hirveästi tätä kerännyt pelailla, mutta... Destroyer selvästikin ollut koko matsin vähän etulyöntiasemassa, että sai ensimmäisen puskun sisään ja saa pistettyä koko ajan painetta. Ja nyt sieltä tulee taas kolme truuppia varrelle näköisesti. Saako pysäytettyä Lumberjackia? Tombstone tulee ihan liian myöhässä. Tuota en saatiin... sitten tiedä, oliko nettilagia vai mitä siellä oli, mutta kuitenkin oli liian myöhässä tämä Tombstone tässä vaiheessa. Tuota saatiin tietoa, että Kribbles itse asiassa on jo jatkossa kakkosturnauksesta. Eli pelaa huvikseen täällä näin. Ja myös tohtori Gon, joka oli kai listoilla. No, mutta ei ole millään tavalla kielletty, että... Ei, tietenkään. Ihan mukava katsoa Kribblesinkin pelejä. Kyllä, mutta ei ole mitään painetta. Ei. Hänellä. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä, ehtiikö Kribbles saamaan enää tässä tornia. Todennäköisesti ei, ja nyt on sen verran paljon tavaraa tuolla. Joo, nyt tulee Destroyer kyllä vahvasti päälle ja lähtee toinen torni, ja lähteekö vielä kolmaskin. Taitaa lähteä. Kribbles on varmaan ehkä antanut sitten olla, tai sitä on joku nettilogi, mutta... Recrown siitä tulee. Kyllä. Ja tässä vaiheessa voitaisiin luetella vaikka pelaajat, ketkä on jo päässyt jatkoon näistä turnauksista. Eli ensimmäisestä turnauksesta karsinnasta meillä on jatkossa Aki, Master Kataja, Pumis, Mastermind ja juopunut venäläinen. Kyllä. Ja toisesta karsinnasta sitten, kuten sanottu, Kribbles, Tohtori Gon, K-Kymppi, Pelkkuri ja Enders. Kyllä, eli kovia pelaajia on jo tässä vaiheessa karseutunut ja kovia pelaajia varmastikin tänään lähtee sitten sinne jatkoon. Ja ollut tosi, en mä jaksa painottaa tätä tarpeeksi, että ollut tosi Lavahound painotteinen nyt tää. Onko se nyt ihan meta sitten? No näköjään. Luulis. Ja okay, ensimmäinen Ram Rider. Nyt se uusi kortti, sitä kyllä viimeksi nähtiin jo, mutta mulle vielä vähän tuntematon. Ei näytä hirveän Lavahoundekiltä nyt tällä kertaa. Joo, taitaa kuitenkin olla Lavahound vielä Pure-laserilla. Pure-laserilla vielä, mutta... MC Finngamer on nyt tuonut meidän striimaamiseen jotain lisämaastetta, kun ei ole Lavahoundia. Joo, päästään vähän seuraajalle muutakin. Ja siellä on tosi mielenkiintoinen dekki MC Finngamerillä. Flying Machine pari kertaa pääsi hittaamaan. Se on tosi mielenkiintoinen dekki, että sieltä löytyy Valkyrie, löytyy Knightia. Ja sit löytyy myös mini-Pekka, eli paljon on DPS ja maatruuppia. Kyllä. Mut se ei oo kovinkaan hyvä ehkä, jos siis Pure Laser sitä Houndia pelaa. Ja siellä on, niin, nimenomaan siellä on toi... Sanoiko se just? Electro Dragon ottamassa, ei kun Inferno Dragon ottamassa Houndia alas. Taisit kyllä just mainita siitä, mutta... Joo, katsotaan nyt, kun se Inferno... Ai, siellä on vielä Executioner. Niin. Jos on Tornado vielä, niin sit tää on kyllä aika...
No kyllä luulis, että siellä joku spelli no, on joku kuitenkin. Joku mä en kyllä Tornadoa ehkä itse pistäisi enää tohon noin. Joo, ehkä vähän turha kallis dekki, mutta... Valkyria jo tollanen ja... Ainakaan tähän vaiheeseen sitä Tornadoa ei kannata pelata ja sieltä tulee minionit. Ja saa varmaan näillä aika puhtaasti puolustettua, kyllä sieltä näyttäisi. Kyllä. Sieltä tulee nyt uutta puskua, siellä on minipekkoja ja vähän minioneita. Ja puhtaasti puolustaa. Kyllä. Barbarian Barrel hoiti hommasi ja sieltä tulee nyt Mega Minion ja Flying Machine, jotka pääsevät ainakin Flying Machine hittaamaan Tornadolla pari kertaa. Joo, kaksi hittiä on jo tosi tärkeä. Nyt joutuu pelaamaan Executionerin, niinpä, joka on iso asia siinä mielessä, että tosiaan Lava Houndia vastaan pelataan. Ja nyt pitää puolustaa Ramrider ja sieltä tulee Tombstone. Ja Tombstone täydelliseen kohtaan. Ainoa vaan, että se... Ei saanut hittiä. Ei saanut hittiä. Ja nyt on sitten tämä no Lamberi Jaakko pelattu ja nyt tulee Rage pöytään. Ja nyt pois on vielä sinne, niin nyt toi Inferno Dragon pitäisi saada kyllä aika äkkiä pois. Kyllä laivahan sulaa sinne MC Fingamerin. Ja se oli Arro. Joo, ei ollut Tornado. Ja tulee varmaan Tombstone taas tai Barbarian Barrel. Vai pääseekö? Ei kyllä Tombstone. Joo, tuu käyttää Tombstone ja nyt voi pitää varoa sitä Ram Riderin. Niin, siellä on se Barbarian Barrel, mutta... Se ei kyllä hirveän pitkään sitä varmaan pidättele. Ei. Ja nyt pelaa aggressiivisen Poisonin tähän vaiheeseen. Nyt pitää Purelaserin olla tosi varmaan. Ja nyt ei saa antaa yhtäkään hittiä enää. Ja nyt tulee Flying Machine on saanut erittäin paljon nyt tässä valueen. Nyt pitäisi saada Tombstone tuohon väliin tai jotakin. Ei pysäytä Ram Rideria, mutta ei se kyllä hirveästi saa tuohon. Joo, se ei hirveästikään tee tuolle ekal hitillä. Kun sä tyyppi siinä, just sen niin takia... ei hittaa torniin vaan siihen. Niin. Varmaan just sen takia ei ole hirveänkään meta nyt tää. Se on vähän heikko. Houndi sulaa sinne, mutta kyllä se pääsee tekemään tarvittavat määrät luultavasti, koska sieltä tulee vielä Poisoni. Ei ihan vielä riitä. Hyvät arrovit oli. Ja nyt pitää enää sitten syklätä uuteen Poisoniin tai saada justiinsa Flying Machineillä esim. Ja Flying Machine ei päässyt. Valkyri viime hetkellä sinne. Kyllä. Ja mut nyt pitää Fingamerin tehdä... Aika taputeltu. Pitää nyt tehdä niitä moveja, jos niitä haluaa ollenkaan tehdä. Nyt näyttää kyllä siltä, että tästä voiton ottaa Purelaser itselleen. Ramrider pääsee hittoa kerran torniin, mutta se ei riitä. Sieltä tulee Poison. Ja uusi Poison. Ja Purelaser vie tästä pisteen ja voitan kotiin. Hyvin pelattu oli kyllä. Kyllä, tasainen matsi. Hyvin siellä puolusti oli, myös. Siellä, joo, puolusti Fingamer erittäin hyvin, mutta siellä oli Fingamerilla oli monta korttia sellaisia, jotka olisi ollut ehkä hyviä Lava Houndia vastaan, mutta toi sykle ei välttämättä ollut niin paras. Ja katsotaan, saadaanko meidän seuraava matsi täältä. Turnausta jäljellä vielä 20 minuuttia, eli hyvin ehtii vielä pelata. Joo, vielä on hyvät mahdollisuudet, vaikka ei edes top 10 olisi. Kyllä. Ja Pekka vastaan, nyt ei ole onneksi Lava Houndia. Joo, siellä on Pekka vastaan, Hogidekki. Joo. Näyttäisi olevan jonkinlainen tällainen, me kutsuttiin näitä varmisteludekeiksi, että Pekka-dekki. Tässä on ihan ylivoimainen puolustus ja saa vielä puolustettua Barbarian Barreliin. Nyt on kiire, Barbarian, toi torni alas. Sieltä tulee raketti, kyllä, peli jatkuu. Peli jatkuu edelleenkin ja nyt on sitten bandit pelattu boksiin, pääseekö tornille? Kyllä, dashaa kerran. Hauska nähdä, että joku pelaa banditia vielä, se oli jossain vaiheessa tosi hyvässä suosiossa, mulla ainakin. Joo, bandit oli Three Maskin kanssa hyvä, Ridges Bambin kanssa. Maskitkin on ihan rikki varmaan. Mä näin yllättävän, no mä pelasin kyllä Classic Challengeen, mutta näkyy yllättävän paljon Dreamaskia vielä. Mä en tiedä, onks niitä. Miten sä sit niinku mirroraat ne? Musta tuntuu, että ne on kympillä, mutta mulla ei ole mitään haju. Mut sieltä tulee nyt... Nyt on pahan näköinen hyökkäys. Goblini on tornissa ja Hogikin on tornissa ja hyvin saa pari Hogiittia. Ja nyt Rocket riittää. Mut on 5-5-2, on enää Tank Depse on tornilla. Kyllä. Mut sieltä tulee Roketti ja Tank Depse ottaa Mr. Dogista voiton tässä. Tuli viime hetkellä se Roketti ja vielä sitten tuossa lopussa oli eliksiiriä ja oli aika ottaa sieltä sen voitto. Jos se olisi ollut kädessä, niin kyllä se Pekka olisi saattanut sinne tornille päästä vielä siitä. Siellä on nyt Wambon peli taas Master Fasteria vastaan. Ja erittäin tiukoissa tilanteessa mennyt. Päästään Sudden Deadlyä katsomaan. Siellä on Poisoni. Ja kyllä nyt näyttää siltä, että Master Faster ottaa voiton tästä. Pari Fireballia ja sitten tuolla on toi Balloonia. Joku näköjään vieläkin pelaa Balloonia. Kyllä Balloon pääsee läpi nyt.
Joo, sieltä. Ja siellä on Fireball, kyllä, GG. Master Faster ottaa tästä voiton itselleen. Kyllä, ja siellä oli tosiaan Balloonia ei oo Laavahaunninkaan hetkeä näkynyt. Joo, ei. Siellä on lähinnä sitä Lambertia. Ja Jone Klaani dominoi tätä turnausta. Kyllä. Vaikka siellä on kaksi heistä jo jatkossa, niin siellä vaan. Jonne tuli rektaan niin sanotusti. Ja siellä on Wambo vastaan Tohtori Gon. Oliko kummallakin Houndi? Oli. Joo. Joo. Houndi vastaan Houndi taitaa olla. Taas kyllä. Kerran, kyllä. Eli kaikki tietää, miten tää homma menee. Tää Laava voi mennä Houndi. Ihan kummalle vaan. Jep, siis, mutta mä tarkoitin sitä, että kaikki tietää, miten tää aina alkaa. Ensin pelataan niin. Vähän supertruppia. Nyt oikeastaan aiemmin on ratkaissut se, kumpi on ollut aggressiivisempi ja kumpi ei. Nyt katsotaan, kummalla on paremmat houndiskillit. Ja nyt tuli hyvä poison, mutta se on erittäin aggressiivinen, sanotaan näin. Joo, mutta sieltä pääsee Flying Machine hittaamaan 2 tai 3 kertaa. Jos kolme kertaa. Kolmannen kerran vielä. Neljä kertaa. Nyt tuli tosi value. Joo. Kyllä. Taitaa pelaa aika lailla samanlaista dekkiä. No näyttää siltä. Joo, mutta siellä on... Kysymys on, kummalla on se Inferno Drago vai kummallakaan. Niin, ja sit löytyy vaihtoehtoja Lumberjackia kanssa. Niin, sitä voi muutella. Näistä löytyy eri versioita. Niin. Ja no, sitten Tohtori Gon pelaa rohkeasti ensimmäisenä Laava Houndi. Ja Wambo aloittaa Baby Dragonilla sieltä tornin takaa. Ja sieltä tulee aggressiivinen Houndi suoraan sillalle. Mä veikkaan, että Tohtori saa tän aika hyvin puolustettua tästä nyt. Ja saa vasta hyökkäyksen. Joo, siellä on hyvin otti toi Mega Minion ton Baby Dragonin niin tosta. Ja Skeletonit, vastustajan Skeletonit. Ja sit meni vielä auttaa tonne ton Laava Houndin otossa alas. Wambo ei oikein saanut nyt ei ollut ehkä ihan paras poisoni, niin sä ois voinut ottaa vielä vähän tähän Mega Minioniin, mutta katsotaan saako Flying Machine jälleen kerran kyllä pari hittiä. Saa. Jos sille ei tehdä mitään, yhden saa. Joo. No se on ratkaiseva, voi olla ratkaiseva hitti. Se voi olla ja minuutti nyt peliaika jäljellä. Tupla eliksiirit. Kyllä, nyt. Kyllä. Ja just Laava Houndit on yleensä, tai ylipäätään beatdown deckit Giantia lukuun ottamatta, on yleensä parempia just tupla eliksiirillä, eli jatkoajalla. Kyllä. Nyt katsotaan, samalla taktiikoilla näytettäisiin lähtevän niin, Gon pelas takaa ja sitten sillalta tulee Wambolta vastausta. Katsotaan, saako Wambo nyt vähän paremmin aikaisen hyökkäyksen. Ja nyt on hyvä poisoni. Kaikki sillalla oikeastaan nyt. Ja nyt oli tosi hyvä poisoni Wambolta, ei voi muut sanoa. Joo. Sinne jäi tosi paljon tavaraa. Wambo ei saanut hirveästi, mutta ei saanut kyllä Gonkaan ihan hirveästi, parisataa ehkä. Mut Gon se alkuaggressiivisuus näkyy tässä. Ne Flying Machine hitit varsinkin. Niin, niin itse asiassa Gon oli tässä vähän puolustavassa asemassa ja sit vastahyökkäyksiä. Ja sieltä tulee nyt Gonilta aggressiivinen Houndi, katsotaan. Nyt tuli erittäin hyvä Houndi. Nyt tulee varmaan Mega Minioni jotain takaa kyllä. Nyt pitää saada nopeasti se pois sieltä ja sit sinne lisää truuppia, mutta nyt tulee hyvä poison. Nyt tulee hyvä poison, niin jos Wambo käyttää sen. Joo. Ei, sitä ei tarvi käyttää. Ei kun Gon käyttää poison. Tulee silti ihan hyvä. Joo, mä tarkoitin, että Wambo olisi käyttänyt puolustava, niin. Mutta sitä ei näköjään tarvittu tässä. Hyvin tilanne edelleen ihan auki. Joo. Yksi hyvä pusku Wambolle, niin tää voi lähteä sen peli. Ja nyt on sitten Wambon vuoro pelaa aggressiivisesti ja lähettää Laava Houndia Flying Machinein sinne. Sieltä tulee aggressiivinen Houndi samalla kun puolustetaan Wambon Houndia. Ja nyt on sitten Lamberi Jaakko pelattu. Sieltä tulee oma Lumberjack puolustamaan sitä, mutta... Nyt, joo, ei kyllä hyvin puolusti. Hyvin puolusti. Gon, ja siellä on Houndi tornilla. Ei hirveästi saa, mutta... Tuleeko poisonia tässä vähän. Vaiheessa? Varmaan joo. Ja nyt yksi poison tämän jälkeen enää riittää. Joo, toi poison sai tosi paljon valuea, että sinne jäi Tombstoneen, jäi Mega Minionin, jäi Baby Dragonin. Ja nyt on pakko sitten Wambon onnistua, jos tämän matsin haluaa voittaa, ja tosi nätisti hoitaa Gon tämän puolustuksen. Kyllä, tämä alkaa olla tabuteltu. Joo, kyllä siltä näyttäisi nyt. Joo, peukut tulee ja varmaan poisoni nyt kädessä, niin tai viimeistään tässä vaiheessa. Niin. Ja nyt sitten pääsee laittamaan poisonin, ja Tohtori Gon ottaa tästä vakuuttava voiton. Ja taisi ihan samaa dekkiä pelata. Täysin sama. Ei ollut sitä Barbarian Barrelia toisella. Ei vaan. Ei kai. En oo varma. Okei, mun mielestä oli. Joo. Ja Jone Klaani dominoi edelleen. Kyllä.
Mega Mantero vastaan The Destroyer, Houndi vastaan Mordor. Joo, toi on vähän tommonen beitti, niin. Beitti Mordor, mikä toi nyt onkaan, mutta näitä näki tosi paljon yhdessä vaiheessa. Ja en tiedä, onko poistunut metasta. Mordor on tornissa kiinni. Joo, se ei hirveästikään yksinään damagea tee, mutta kuitenkin kyllä se tekee hiti, sieltä nää, 2-3 hittiä, niin... Kuitenkin tärkeitä hittejä, nyt on mielenkiintoista nähdä, miten Mega Mantero pystyy puolustamaan. Mutta tästä. Torni kaatuu siitä. Ja nyt saa vielä varmaan jotain tänne, ei tule taakse mitään. Vasta hyökkäystä yritti lähteä tekemään, ei kuitenkaan ihan onnistunut siinä. Joo, kyllä hyvin sai puolustettua. Toi prinssi, okei, sieltä tuli hyvä tombstone. Ja ehkä en lähtisi Mordorilla tässä vaiheessa, kun Destroyerilla on täydet eliksiirit. Joo, se on tosi vaikea päästä Mordorille niin. Enää takas peliin sen jälkeen, kun yksi torni on otettu. Niinpä. Pitää olla hyvin taitava, että siihen pystyy. Sieltä prinsse alas, toiselle siellä puolelle lähtee Mineria. Vähän chippaa tornia. Ja ei kyllä välttämättä riitä aika nyt. 10 sekuntia. Joo ei, ja kun katsoo tätä Mega Manteron dekkiä, siellä ei hirveästikään ilmapuolustusta löydy. Sieltä löytyy Dark Goblin, sit löytyy noin Batsit, ja sit löytyy toi Goblin Gang. Eli erittäin vähän kaikki pienellä niin. Spellillä otettavia niin. Alas. Et sieltä ei löytynyt välillä, jos näkee Mortar dekessä, näkee Inferno Dragonia. Inferno, no, saattaa sitäkin näkyä, mutta Minion Hordea esimerkiksi, tai 3 Minionia, että ne auttaa usein tällaisien Houndidekien voitossa, mutta seuraava matsi on Tank Depsey vastaan Royal Princess. Siellä on kummallakin Skeleton-kortti aluksi, eli ei välttämättä nähdä Laavahoundeja tässä pelissä. Ja Royal Princess tässä ottaa luulot pois ja Fireballaa ton, mikäs toi nyt onkaan? Goblin Barrel. Goblin Barreli, joo. Tank Dempseillä tai mikä ikinä onkaan, niin näyttää olevan white deck. Joo, selvästikin tällainen vähän old school veitti. Joo, ja hogi. Joo, tää on itse asiassa, jos se ihan väärä soo, niin mä oon joskus pelannut tällä, mutta en oo täysin varma. Ladderia siis. Joo, mäkin oon saattanut testata, mutta ei kyllä varmaan hyvä johtoasemassa tässä vaiheessa Tank Dempseillä. Ja pistää painetta lisää, beittaa kortteja ja nyt vaihtaa sitten puolta, miten vastaa Royal Princess. Ja siellä nyt molemmilta puolilta kyllä, molemmat otetaan... tornit lovella, toinen melkein alhaalla. Joo, toi skeleton armi oli erittäin hyvä. Ja sitten löytyy vielä Inferno Tower. Joo, Inferno Tower löytyy vielä sieltä, jota ei hirveästikään enää nykyään näe, mutta selvästikin tässä tapauksessa toimia. Kyllä. Tosi hyvin pelattu oli se skeleton armin pelaaminen tuonne vasemmalle puolelle. Joo, Lava Houndia. Mutta nyt pitäisi saada jotain alle. Siellä on balloon nimittäin tornissa. Nyt tuli hyvin Royal Princess takas peliin, kun sai 2 balloon hittiä ja tornin sillä alas. Joo, Royal Princess ottaa tornin tästä. Niin ottaa, ja peli on jälleen auki. Hyvä johtoasema Tank Dempseyllä, mutta se ei tarkoita vielä mitään. Kyllä. Ja Royal Princessillä on zappi login sijasta, ja se on iso ongelma, just kun pelaa näitä beittidekkejä vastaan. Mm. Ja hyvin käyttää ja nyt Tank Dempsey beittaa tässä kortteja koko ajan, ettei päästä Royal Princessia oikein levähtämään tässä niin sanotusti. Ja lisäaika on alkanut. Ehkä, onkohan tuon Tank Dempseyllä joku spelli tuolla? Se voi olla, että siellä löytyy rokettia, voi olla esimerkiksi. Se olisi muuten, no joo, sieltähän se tuli. Mitään. Mut nyt pitäisi, no joo, kyllä ne tornit puolessa minuutissa ehtii saada kummatkin. Ogilla toinen ja varmaan sitten roketilla toinen. Prinsessi pitää tässä ihmeitä tehdä, jos tän haluaa voittaa. Joo. Ja sieltä viimeinen hogi-hitti osuuko? Kyllä. Ensimmäinen torni ja näin käytännössä Tank Dempseyllä on aika varma voitto tästä, jos ei nyt tällä hyökkäyksellä prinsessa. Ja Inferno Tower jälleen kerran kiinni Houndissa. Ihan hyvä balloon, hyvä ajatus, mutta... Onko rokettia? On se missas. Joo, ja se käytettiin tohon noin. Mut kuitenkin onnistuu vielä puolustaa tässä. 32 damagea pitää tehdä, kun logi tulee sieltä. Finishaamaan pelin ja... Dempseyllä oli aika old school deckki, että ei ole hirveästi näkynyt, mutta toimii selvästikin näköjään. Ja ei mitään, hypätään meidän seuraavaan matsiin. Ja 10 minuuttia turnausta jäljellä, siellä on Joneklaanin edustusta top-pitosessa. Yhden sijaan oli tainnut Destroyer nousta nelospaikalle, mutta muuten näytti aika samalta. Kyllä.
Siellä on tota jonkin verran jatkopaikan saajia, onks saaneita. Onks sehän eri princess? Joo, tää on eri sama klan kuitenkin. Joo. Okei. Okay. I don't know player vastaan princess. Balloon löytyy. Ja onkohan sit houndi taas? Ehkä. Se saattaa olla. Yllättyis jos olis. Ja saako hittiä? Nyt on mielenkiintoista. Kyllä ehti saada. Ja houndiahan siellä pelataan. Pelataanko sit toisella puolella? Se on toinen kysymys. Kyllä. Näyttää pahasti siltä. Inferno Dragon. Joka sulattaa houndin jossain 3 sekunnissa. Mm. Ei tuu kyllä paljon IDK-playerilta torniin hittejä. Ei tullu, ei. Ja nyt lähtee vastapusku. Ja nyt toivottavasti ainakin tota prinsessin kannalta siellä ei oo sitä minion hordea tai mitä nyt ikinä onkaan, mutta tota, joutuu käyttää tässä poisonin lava houndia ja sitten nyt tarvitsisi jo minionit tohon houndin pupseihin. Ja Inferno Dragon ei tota vielä tästä puolen, vaan tota, joutuu vielä käyttää eliksiiri Baby Dragonin verran. Ja melkein koko tornin sai Princess alas tuolla puskulla. Plus sillä yhdellä balloon hitillä alusta. Kärkäsipä vessataulalla. Ja siellä on full eliksiirit. Melkein kummallakin sieltä tulee aggressiivinen balluuni. Mitä tekee IDK-player? Saako puolustettua? Ja taitaa melkeinpä torni olla siinä, kyllä. Ei saanut, ihan. Eli tornin johto tällä hetkellä IDK-playerilla. Anteeksi, prinsessillä. Joo. Siellä on Megaminionkin saatiin alas oikein hyvin näillä guardseilla. Ehkä yhden hitin. Prinsessin dekki on sellainen, että ei tarvi kuin oikeesti sellaisen yhden ison puskun, niin se on siinä. Joo. Kyllä, sieltä löytyy vähän tämmönen beefimpi niin sanotusti lavahan dekki. Sieltä löytyy balloon, niin löytyy... Varsinkin toi ballon on tosi paha, jos se pääsee sieltä aikaan. Ja nyt lähtee sitten vastakkaiselle puolelle, joka on tuota prinsessiltä täysin oikein pelattu, koska ei joudu käyttämään liian paljon sitten tuota tuonne toiselle puolelle ja saa vähän... Vastustajakin joutuu käyttämään eliksiirin puolustukseen, ettei sitten käytä kaikkia hyökkäyksiä. Jälleen kerran Inferno Dragonille ei voida tehdä mitään ja joo, se sulattaa ei. Kokonaan. Ja Zappi viimeistelee, ei tullut paljon taaskaan yhtään mitään hittiä. IDK playerin vastustajan torniin. Siellä on ja Lumberjack. Lyö kerran. Tombstone ei ehtinyt siihen väliin. Nyt näyttää pahalta. Ei riitä. Riittääkö? Poisonikaan ei ihan riitä kyllä. Nyt ollaan lähellä. 10 sekuntia. Saako IDK player sinne jotain vielä? Ei millään. Ei millään. Kerkeä. Mut hyvä tasoitus oli. Ehtiikö vielä? Ei. Viime hetken kvartsit. Tiukka nyt... lopetus oli kyllä. Nyt saatiin kyllä sellainen tota... En mä edes osaa enää puhua ton jälkeen. Nyt oli kyllä hullu matse, ei voi muut sanoa. En odottanut tota tästä lopusta. En, ja joku Jone-klaanilainen on näkynyt tippunut. Että siellä on tota Princess noussut top 5 11 pisteellä. Ja tässä erittäin tiukassa tota battlessa vielä tota mahdollisuudet päästä ykkös siellä. Että siellä oli tosiaan ihan niinku muutaman pisteen päässä, joo, 10 ja 1, et ei ollut kovinkaan iso ero. Eli mitä vaan voi vielä tapahtua, kun tässä 2-3 peliä pelaamaan. Ja Lava Hound yllätys jälleen kerran on täällä. Mulla tulee mieleen tästä se, kun me oltiin Maunulassa, sit tota oli Pekka meta. Kaikki pelas. Ai niin. Kaikki pelas Pekkaa ja sit mitä siinä oli muut? Se kynä. Kynä. Battleramp, niin. Silloin kynä. Kun se oli meillä. Niin, no mä muistan sen oikein, niin mä kutsun sitä lyijykynäksi aina. Tosiaan, tulee mieleen vähän siitä tää. Mutta tosiaan. Viimeksi kun olin täällä, niin ei ollut näin paljon kyllä houndeja. Ei. Niin kuin uusi juttu. Harmi, että Suomen paras lava hound pelaaja on lopettanut. Onko? On. Mara on lopettanut. Ikävä kuulla. On. Ainakin mun mielestä tota paras. Joo. Ja siihen, trofimäärällisesti. Joo, trofimäärällisesti joo. Kyllä. Ja periaatteessa turnaus pelatessa, mutta ei niinku globaalilla tasolla, mutta Suomen turnauksissa. Joo. Mutta siellä on Vambo saanut tornin Blixeriltä, ja Blixerkin melkein saa, kyllä se saaton toisen Jaakko tornin, on tornilla, 11 jää. Joo. Ja kyllä saa, ja mennään tota jatkoajalle. Aivan täysin melkein samoissa on tornit.
15 000 kummassakin. Ja Blixer tekee tässä ensimmäisen movin, lähettää takaa laavahoundin ja Vambo sitten lähettää boksista. Et kumpi on sitten parempi taktiikka, se nähdään nyt. Mä veikkaan, että Blixer saa puolustettua ton, jos toi Lumberjack ei pääse tornille. Lumberjack ei saa missään nimessä päästää tornille, koska se lyö ja kovaa. Ja nyt on Baby Dragon tornissa kiinni. Oho. Ja siellä nyt on Rage ja pahalta. Se tekee erittäin paljon. Mut nyt saattaa Blixer lisätä jotain tonne oman houndinsa taas. Ja boksista on pelattu jo valitettavasti, se osuu sitten sinne lavahoundin puppiin, joka oli jäänyt sinne sivuun hengailemaan. Mitä ja vaan voi vielä tapahtuu? Kummatkin tornit alle tonnin. Nyt ei, siellä on Blixerin tornissa. Ja Poison riittää tässä vaiheessa. Kyllä, Vambo ottaa tästä voitos. Se oli tosi ikävä, kun niin se otti toi Flying Machine siihen yhteen puppiin. Se olisi päässyt muuten suoraan tykittää tornin. Joo, erittäin kovia matseja, varsinkin se yksi matsi. Se loppu. Joo, edellinen, kyllä. Kyllä tänään taas ollaan nähty sellaisia matseja, että kästereille ei pysy sanat suussa, ei kun mitä. En mä tiedä, mutta 3 minuuttia tosiaan aikaa pelaa. Ja Jonne Klaani edelleen top 3. 16, 15, 15, 13 ja viidentenä. Siellä on aika monella 11. Siellä on hirveän monella 11. Eli ihan neljällä. Oikeastaan 13 sijasta niin ylöspäin kellä vaan on mahdollisuus päästä vielä listoille. Ja vielä ihan parilla matsilla voi muuttaa koko listaa ihan totaalisesti. Tosiaan 5 parasta saa. Prince on chargeaamassa tornia kohti. Tuleeko sinne mitään? Ei tuu. Ja se tekee erittäin paljon damagea. Olin sanomassa 5 parasta saa jatkopaikan lipun finaaliin, joka on ensi kerralla, eli 19.3. jolloin on myös viimeinen karsinta. Sama paikka, 16.30. Jos ette nyt päässeet pelaamaan, niin tulkaa silloin. Joo, tosiaan siinä on finaali ja sitten karsinta samassa, että silloin vielä finaalissa on mahdollisuus karsiutua. Mitenköhän me tehdään nyt, kun siellä oli niitä esimerkiksi Scribbles, jolla oli jo jatkopaikka, ja jos se on nyt siellä top 5, niin siihen varmastikin sitten seuraava sitten sijoitus. Seuraava joo, sijoitus näin mä uskon, ja se on loogisin vaihtoehto varmasti tässä. Aika mielenkiintoista dekkiä pelaa tässä Pure Laser, sanotaan näin ainakin. Ja sieltä löytyy Goblin Huttia, jota ei olla kertaakaan näissä karsinnoissa, jos sen ihan väärässä on. Ja Spear-goblinit. Jos Spear-goblineitakaan ei hirveästi enää näy. Se on paljon vertimpi käyttää suoraan sitten Goblin Gangiin, kun se on vain yhden eliksiirin enemmän. Ja nyt lähtee tekemään aika sneakia tällaista, sanotaan näin, hyökkäystä. Ja tietää, että sieltä tulee ne batsit pelaa. Ja hyvä. Erittäin hyvin Snowball pelattu myös sitten Nuzerilta tässä. Kyllä. Baby Dragon pääsee vähän tekemään klone. Ensimmäistä kertaa varmaan näissä turnauksissa. Ja tää torni on mennyttä. Kyllä. Tää torni on mennyttä. Kyllä, siellä olikin arvoita. Hyvä klooni. Joo, oli kyllä. Oli kyllä yllätys. Joo, en ole olettanut yhtään. Mutta Pure Laserilla on balluuni. Sillä voi vielä päästä tasoittamaan, jos osaa pelata korttinsa oikein. Ja balluuni on just sellainen kortti, että kerran kun se pääsee tornille, koko matsi voi kääntyä pelkästään siitä. Mm. Okei, sieltä lähtee takaa rakentamaan hyökkäystä Pure Laser. Skeleton Army ei ole kädessä nyt tuohon prinssiin. Siellä on kuitenkin Lumberjack. Ja nyt sneakki, balluuni. Torni tarkoittaa skeletoneen ja balluun saattaa. Ja vahingossa nokkaa eteenpäin. Saako hittiä tässä? Kyllä yhden saa. Nyt on hyvät mahdollisuudet vielä. Ja nyt jos on spelli vielä kädessä, niin ja sieltä spelli on minipekko tulos toiselle puolelle pahan näköisesti. Lumberjack just vielä. Ja roketti löytyy kuin tilauksesta tuohon noin. Pure Laser, kiinnittäkää tää äijä maajoukkueeseen tai jotain, tää on hullu. Hieno tasotus. Ja klooni suli sieltä Nutserilta. Tekee myös hyvää duunia. Baby Dragon ei saanut splashia noihin kloonityyppeihin. Siellä on kaksi Flying Machine kiinni tornissa ja se tekee ikävää damagea tällä hetkellä. Ja nyt lähtee rauhallisesti takapäin. Nyt voisi lähteä Pure Laser -boksista ehkä. Joo, mä mietin just, että ehkä tossa olisi pitänyt se aggressiivinen liike tehdä. Se saattaa olla vähän liian myöhäistä tässä vaiheessa. Toisaalta olisiko Nutserilla ollut Skeleton Army siinä just? Se voi olla. Että tosi roketti vaikea sanoa. Roketti oikein hyvä idea, koska nyt se ei saa sitä kloonia siihen. Se oli erittäin hyvä idea, mutta mä en usko, että se riittää. Pupsei tulee niin paljon tonne. Hyvä Snowball vielä ottamaan Skeleton Armin. Tiukka matsi, hyvä tasotus Pure Laserilta, mutta kyllä tää näyttää siltä, että Nutser ottaa tästä voiton. Joo, oli kyllä tosi hyvä matsi. Siinä nähtiin, että se ei ole ohi ennen kuin se on ohi. Nimenomaan. Tuli yllätyksen mulle toi roketti ja tuli yllätyksen kyllä toi dekkikin. Ja 20 sekuntia turnausta, eli vielä ehtis yhteen matsiin nopeasti, jos pelaat tuolla. Kyllä vielä ehtii ja varmastikin sitten päästään katsomaan vielä yhtä matsia. Kyllä.
siitä Nutzer vastaan Vambo, eli molemmat pelannut erittäin hyvin kyllä tänään. Eli mielenkiintoinen matsi varmasti tulossa. Onko sitten Houndi vasta Houndi? Se nähdään pian. Jos Nutzer ei ole vaihtanut dekkiä, niin hetkinen, pelasiko se Houndi äsken? Joo, Nutzer pelasi. Nutzer olisi aika pelas Houndia, kyllä. Ja sieltä liikataan eliksiiriä aika paljon. Ei tehdä aloitetta. Joo, tässä ei tehdä aloitetta. Jos saatais toinen matsi tähän, niin ehkä sitä... Jos kummallakin on huono aloituskäsi, niin voidaan katsoa tätä areenaa tässä vielä 2 minuuttia. Se voi olla, että siinä käy näin, ja se on ikävää usein niin Clash Royaleissa, että näin käy. Joo, nyt näyttää siltä, että okei, sieltä tuli aloita Vambolta. Ja kyllä näyttää siltä, että Houndi vastaa Houndi niin jälleen kerran. Kyllä. Ellei kyllä sitten tää golemi. Houndi Vambolta. Voi olla golemi edelleen, mutta epäilen hyvin vahvasti, että Nutzer olisi tässä vaiheessa vaihtanut. Eikä siinä oikein kerännytkään, kun heti perään meni uuteen matsiin. Hyvin puolusti Nutzer aggressiivisen hyökkäyksen. Vielä Baby Dragon pitäisi saada jotain. Siellä on eliksiiri voitolla ja joutuu käyttää poisonin. Ja tää on tosi, tosi iso juttu nyt Nutzerille siinä mielessä, että Lavahound deckia vastaan just poison, niin kuin poison on se, jep, niin kuin poison, niin kuin heittäisi pois, niin noin. Se on tosi tärkeä, mutta se on just, että siellä tuskin oli mitään muuta vaihtoehtoa. Niin, niin. Parempi sitten käyttää se poison, kuin ottaa se suuri damagimäärä. Skeleton kuitenkin tekee tosi paljon. Ja nyt sitten on Nutzerin vuoro pelata tätä hyökkäävää asemaa, ja sitten Vambo pelaa puolustaessa. Saadaanko sinne Houndia blokkaamaan näitä support-truppeja? Ei valitettavasti ainakaan vielä. Hyvin Mega Minion suoraan kiinni tuonne Flying Machineen. Sai otettua sen nopeasti alas. Ja klooni taas kerran. Joo, mutta se ei tällä kertaa onnistu läheskään niin hyvin kuin viime matsissa. Mutta Vambo on silti vähän pulassa tuolla. Joo, sieltä tulee Baby Dragon ja pari muutama hassu tollanen. Vätsi. Ja nyt on sen verran kova eliksiiri johto, että Nutzer pääsee pelaamaan jo uuden Lavahoundin. Eli nyt kyllä nyt pitää... Nyt Vambon pitää kyllä tehdä ihme liike. Okei. Okay. Lähtee aggressiivisesti toiselle puolelle, joka voi olla ihan hyvä peliliike tässä vaiheessa. Tietää, että pitää laittaa vähän painetta toiselle kyllä, puolelle. Toinen torni on kyllä nyt menetetty ja nyt pitää tehdä jotain, ettei Treecrown otakaan. Vai onko tämä Treecrown race jopa? Joo, tämä saattaa olla Treecrown race, mutta Nutzer kyllä voittaa sen race. Kyllä hyvin. Erittäin nyt pitäisi, ei Vambolla yhtään eliksiiriä oikein puolustaa. Joo se. Siellä on vielä klooni Nutzerilla. Vähän kaatu tähän se matsi, että joutui tosiaan käyttää poisonin siihen skeleton armiin siitä syystä, että siellä tosiaan oli se klone ja sillä olisi saanut kaiken sen siivottua, niin. Mutta ei mitään, molemmilta erittäin hyvin pelattu. Ja Nutzer ottaa tästä vielä viimeisen voiton. Ja nouseeko Nutzer sitten tänne jonnekin top 5 lähelle, sen näkee. Ei se ihan ainakaan pieno. Tästä näytä siltä. Joo, siellä top 5 näyttää tällä hetkellä ykkösenä Samppa 18 pisteellä. TVGN 17 pisteellä kakkosena. Tässä on TVGN:n matsi vielä näköjään käynnissä ja kohta saadaan sitten resultit sieltäkin, että se voi vielä olla tasoissa ykköspaikan kanssa. Niin voi, mutta siellä on matsi kesken tosiaan, kuten sanoit. Master Faster vastaan TVGN ja aika terveet tornit vielä kummallakin. Että tultiin ihan hyvä vaiheeseen tätä matsia. Ja siellä on hyviä truuppeja ottamaan toi Lavahound alas tässä Master Fasterilla, anteeksi. Master Fasterilla on toi vähän kyseenalainen dekki, mutta näyttää kyllä pärjäävän hyvin, koska tässä vaiheessa peliä vielä ollaan hengissä. Joo, tää näyttäis jonkin... Mitä tekee? Joo, tää on Ram Rider tällainen, Ja pääseekö hittaa? Ei ihan päässyt. Nyt siellä on toi Inferno Dragon, mun menee aina Inferno ja Electro Dragon. Ja se on kiinni tornissa ja tää tekee ihan törkeästi. Ei ihan päässyt tekemään sitä niin kuin viimeistelyään, mutta... Hyvä! Nyt oli erittäin hyvä toi Jan Snowbar siitä syystä, että se nokkasi ton Inferno Dragonin pois ja sitten vastustaja Inferno Dragon ei päässyt sitä toista. Ja pääsikö Ram Rider hittaamaan? Ei ihan. Toi on tosi vaikea saada niin läpi. Ihan. Tosi vaikea. Varsinkin tuomassa Tombstone. Sieltä tulee aggressiivinen Houndi nytten. Siitä Batsit ottamaan. Mut Houndi saa Ragen. Siellä on kyllä tämä Inferno Dragon. Tosi hyvin pelaa Master Faster tässä. Ja nyt uusi Ram Rider tulee sieltä. Mut näyttää kyllä hyvin puolustavan. Molemmilla on niinku aika hyvä dekki toisiinsa vastaan. Veikkaan, että tätä on kyllä... Ja nyt on Lumberjack tornissa, lyö kerran. Just tämmöstä peliä, että vähän puolustellaan kummatkin, niin
pelattu koko tämän ajan, koska tämä saattaa nyt johtaa ja taas boksista. Mielenkiintoista. No nyt on vähän kiire jo saada jotain aikaa. Siellä on Lumberjack Tornissa nyt. Siellä on, oi, oi, siellä on, saatiin se fokusattua muualle, mutta 10 sekuntia, tonnissa. 8, ei ihan ei riitä. Tasapeli. Mä oon huomannut edes tuota kelloa, että se oli noin kaukana. Joo. Siitä syystä varmaan just pelas boksista koko ajan. Tosi hyvin pelattu molemmilta, mutta tasapeliksi valitettavasti jäi tää matsi. Joo. Eli meillä on top 5 lista varmaan valmis. Siellä on ensimmäisenä Samppa, kakkosena TVGN, kolmosena Kribbles, nelosena The Destroyer ja vitosena Tank Dempsey. Ja siellä on muitakin 13 pisteellä, eli tosiaan tää tullaan, eli Tohtori Gon ja Tank Dempsey tulee ratkaisemaan kumpi sen vitospaikan sitten loppujen lopuksi ottaa. Ja mun käsittääkseni ainakaan Kribbles ei tästä saa sitä jatkopaikkaa, kun se on jo. Ja niin, eli todennäköisesti Tohtori Gon ja Tank Dempsey molemmat tästä pääsee, mutta en... Gonillakin oli jo. Ai Gonillakin oli? Mun mielestä. No, katsotaan miten tämä menee. Kyllä saadaan tästä finalistit selville. Kyllä. Mutta erittäin hyvin kaikilta pelattu. Taas nähtiin ihan hulluja matseja. Oli vuoristorata ja jäi aika sanattomaksi noista Lavahound-peleistä. Joo, oli semmoista vääntöä kyllä. Joo, oli kyllä. Lavahound vastaan Lavahound oli tämän päivän avainlause. Joo. Eli... Okay. Mä haluan tässä vaiheessa kiittää kaikkia, ketkä katsoi striimiä ja ketkä oli täällä paikalla. Tosiaan tämän turnauksen ja tapahtuman on sponsoroinut Lead Gaming ja Razer ja Aura Group on ollut maahantuojana. Ja ei mitään. Tulkaa ensi kerrallakin paikalle 19.3. Ja kiitos, iso kiitos myös Finkinolle, että saadaan järjestää tällainen. Ja ei mitään. Kyllä, kiitos myös munkin puolesta ja tulkaa tosiaan ensi kerralla paikalle. Yes. Moro. Moro.